Luoja loi niin kauniit kesäilmat taas Suomeen, että se oli patakakkosenkin lähdettävä tänne kesäkeittiötouhuihin ja luonnon pariin. Ja nyt hyvät ystävät, viime kesältä tuli aika paljon sellaisia kyselyjä, että kun se ja se resepti jäi vähän niin kuin alussa huonolle jamalle. Näitä patakakkosia nyt kesän aikana tulee kesäkeittiön merkeissä sitten aika monta, että varustautukaapa sitten ottamaan niitä juttuja talteen, nimittäin me muun muassa käytetään tällaista värkkiä, joka on oikein hyvää värkkiä. Tätäkin käytetään tosiaan. Ja sitten yksi asia, mikä on varma, niin on, että pannut on kanssa pantu sellaiseen kuntoon, että näillä kyllä passaa sitten tuossa ohjelmien aikana tehdä monenlaista mukavaa. Ja niinpä mulla oli täällä toinenkin kaveri ja mä laskin sen vapaaksi, että sieltä lähtisi hakemaan tuolta vähän maustehia meidän ruokaa. Pusikko rytäjää ja mies taitaa tulla. Tervetuloa Turkka Aaltonen kuule. Kiitos. Luonnonparista sitä tullaan. Kyllä, kataja haku hommat. Kataja taitaa kukkia parhaan. Kataja kukkii ja varisee siitä pölykin kivasti. Onko siinä mitään paistettavaa? No ei oo kuule, ei oo. Pannaan pannu syrjään. Pane odottamaan pannu. Pahdetaanko mitä? No, jos ei pahdettaskaan. Ei pahdettaskaan, selvä. No siirretään sekin syrjään. Kuule, minä olin vähän vikkelämpi kuin sinä. Mä löysin tällaisia. Kato. Katajan, tää vuoden sato ei oo. Katajan käpyjä. Käpyjä? Eikö nää olekaan? Miksi marjaksa näitä sanoo? Marjaksi sanotaan, mutta kyllä tää loppujen lopuksi käpy on, mutta sovitaanko, että marja, niin... Marja kun käpy. Sanoppas Rautanen vihje, miten näitä varastoidaan ja säilötään? Onko nämä ensinnäkin, näitä on niin pieniä ja suuria? No katajan marja on siitä, tai käpy kumpi se nyt sitten olikaan, niin... Koskaan ei ole samaa aikaa pensaassa pelkästään kypsiä tai raakoja marjoja, niin esiintyy niin kuin molempia. Ja nämä siniset marjat vaan käy. Ja jos otat niin kuin mausteeksi keräät, niin kuivaa ne ensin. Jos säilytät niitä tiiviissä astiassa, niin ne rupeaa helposti käymään. Ahaa. Kuivaamatta. Niin. Et muistaa sen kuivata sen maustekatajan. Se onkin hyvä, tämä on oikein sokeripitoinen tämä marja. Tää on makosa. Tää on makea. Tää on todella hyvä. Tää on metsäkarkki. Metsäkarkki. Mm. Vähän niinku mustikalta vaikuttaa. No juu, semmonen samanlainen. Kuule missä sä ehdottaisit kuivata? Olisiko uuninpelti hyvä vai? Kyllä, mietolämpö. Me lähdetään tässä tekemään nyt semmoista maustelientä. Minulla on tässä puhdasta puron vettä. Pannaan se tonne nuotiohiilokselle. Ja meinaat sä, että tästä tulee sopiva määrä, jos mä nämä tonne nakkaan? No siinä voi olla vähän paljon, mutta... Mut kun katajaystäviä ollaan, joo. Niin... Noin. Ja sä kerät sieltä niitä kukinto-osia vallan. Otan näitä vuosikasvaimia. Nää on niinku vähän pehmeämpiä käyttää. Kyllä tässä käy nämä vanhemmatkin, jos kesä ehtii pidemmälle. Ja tässä tulee muuten kukat tulee kyllä mukaan, mutta ei se meinaa mitään. Antaa hyvää niin täällä on niitä pieniä käpyjä muuten. Joo, se. Nyt en tiedä kukin pääseekö sen kamera niin lähelle, mutta tuossa olisi muun muassa yksi pien käpy. On ihan tää ei vielä marjaksi tule tänä vuonna tää. Ei. Tai se voi syksyllä olla, jos on ne vihreä, mutta ensi vuonna se on sitten se sininen. Se oikee se, mikä käytetään mausteeksi. Otitko muuten pystykatajasta tämän vai? No kuule, katajahan on rauhoitettu nykyään. Et... Mä koitin vetää sua just vähän niinku linssiin, että tosta sanoit, että otin. Ei oo pölväskataja tämä ollut. Tämä on muuten tärkeä riistan ravintokasvi tämä kataja, että senkin takia... Mikä riista sitä syö sitten? No kyllä metsälinnut syö ja ei se hirvikään kato tätä pahasti. Kuinka kauan me keitetään tätä lientä, että siinä on sitten makua? No kuule, ei kovin paljon tarvitse semmonen... Siitä havusta tulee jo semmoisessa 10 minuutissa se liukenee se maku siihen liemeen. Sitten kun se havu rupeaa näyttää semmoiselta ruskehtavalta, niin maku on liian. Maku on tullut siitä. Noit marjoja olisi pikkusen voinut ehkä murskata, niin sekin olisi käynyt nopeammin, mutta saathan sen se. Niitä on sen verran paljon kato siellä. Jätetään ne siihen nuotiolle pikkuhiljaa vaan. Nyt tämä on kai semmoista muhiskelemista, kun se ei oikein kiehu eikä paistu. Mitä sä tykkäät väristä? Nyt rupeaa jo
Tätä ei kai paljon panna tätä suolaa. No ei suolaa nykyään laiteta paljon. Eikö me siirretä tää syrjään? Joo, se on varmasti. Tai pannaan, niin no mihin sen laittaa? Anna olla siinä. Ja anna olla siinä, jos se pysyy. Jos se pysyy. Ja tuo mausten liemi meillä oli tällä kertaa tarkoitettu sellaisen suuren herkun kuin piisamin grillaamisliemiksi. Minkä takia suomalainen ei syö piisamia? No, vanha käsitys on se, että piisami on rotta, mutta se on ihan väärin. Piisamihan on maailman suurin myyrä. Ja kun toi rotta unohtus, niin se rupeisi varmaan piisami maistumaan. Kuinka paljon piisamia pyydetään vuodessa Suomessa? 1,5 miljoonaa kappaletta. Paljon piisami painaa keskimäärin syötävä osuus? Syötävä osuus on ehkä semmoinen 700-750 grammaa. Paljon menee lihaa hukkaa piisamin mukaan? Tässä on valkuaista, tässä on kivenäisainetta, tässä on vitamiini. Se on ihan niin kuin mikä riista tahansa, niin käyttökelpoinen. Ei piisamin lihaa käytetä, ei edes minkin rehuksi sitä käytetään. Elikkä me lähdemme palottelemaan. Onko tässä se, me tuossa juteltiin etukäteen, että tässä on palottelutyylinä sama kuin palotellaan kania tai jänistä. No kato, sieltä piti nivel löytyä, mutta piisamin puuttu semmoset aika terävät. Tossa oli noin. Pieni munuainen sieltä. Siinä on pieni munuainen. Pitäisikö tehdä nuotio munuaista? No, joo. Se voisi olla ihan hyvä. Tämähän on ihan hyvän näköinen näin, eikö se ole? Kyllä. Siinä on paistit, ne on niin kuin jäniksellä, pienellä jäniksellä. Siellä on sisäpaistit, täällä oli paahtopaistit tuolla, tai sisäpaistit on tuolla sisäpuolella, ulkopaisti tuossa. Ja sitten täältä irrotetaan lavat. Lavathan ei ole millään nivelellä kiinni eläimessä, että ne irtoaa täältä hyvin näppärästi. Siinä oli tuo lapaosa toinen, ja täältä irrotetaan sitten lapaluutakin on siellä mukana ilman muuta. Noin. Ja tykkäät, että tehtäisiin tästä sitten tästä satulapaikasta ihan oma kappale. Joo. Onko muuten tuo piisamin rasva kuinka kitkerää maultaan, kun monta kertaa eläimissähän on se ominaismaku rasvassa? No piisamin, se on kasvissyöjä, syö myöskin simpukoita. Mä uskon, että se... Että se on ihan syöntikelpoista? Kyllä. Tehtäisikö me tästä sitten vielä kaksi kappaletta? No. Mä oletin, että mun veitti riittää tähän, että olisiko tässä sahalla oikein mukana, mutta ei se tarvitse kuin katkata. Eikö mä annan tällaisen noin? Se menee sinne vähän. Sitten meillä on siinä se katiskaverkko sulla, niin otatko sä sen hoiviin ja... Otetaan vähän. Pikkusen lämmitellään sitä, niin saadaan siitä homma niin kuin hoitoon. Ja tää on sen verran vähän rasvasta tämä piisami, että me mielellään pikkusen öljyämme sitä ennen kuin laitetaan tuonne katiskan väliin. Nythän piisamista puhutaan aika paljon. Minä olen kuullut, minkä makuinen on grillattu piisami, taikka mihin sitä voi verrata, mitä maukkaampaa se on? No kyllä se maukkaampaa on kuin toi sammakon reisi. No sinä kun olet tuommoinen monipuolinen gastronomi, olet syönyt sammakon reittejä, piisamia ja monenlaisia muitakin. Mitenkäs sitten, mitäs maukkaampana sinä sammakon reittä pidät? No se on maukkaampaa kuin broileri. Eli nyt me ollaan todellisen herkun kanssa tekemässä. Tämä on hyvä tavara, tämä piisami. No joo, hyvä. Otappas kuule verkko sieltä ja minä siirrän näitä paloja täältä vähän pois, niin sä voit laittaa sen tähän laudan päälle. Ja niin tämä meidän herkun kypsentäminen tässä sitten alkaa. Nythän on tilanne se, että tällä samalla reseptillä te voitte vallan mainiosti kypsentää myös muita. Esimerkiksi broileria. Esimerkiksi... vaikka sitten kania tai jotain. Ja mitenkäs vanhaksi yleensä tällainen piisami? No nyt on vähän niin kuin uudet tutkimukset osoittanut, että piisami ei kyllä kovin vanhaksi elä. Siis kun se pari vuotta se keskimääräinen elinikä. 2 vuotta? Joo. Ennen luultiin, että se olisi vähän vanhemmaksi elänyt, mutta... Ai se on niin lyhyt ikäinen, mutta siinähän on hirveä muree liha sitten sen iän perusteella. Joo, tässä ei mitään... Välttämättä tarvitsisi mitään semmoisia marinointikonsteja tehdä. Mutta entäs jos haluaa marinoida? Sanotaan, että on semmoinen ihminen, että haluaa välttämättä siitä vähän jotain muutakin makua siihen juttuun, niin minkälainen, sopiiko tähän esimerkiksi? No tähän sopii maito, kalja, viinietikka, ihan maun mukaan. Joo.
haluaako niinku happamempaa vai vähemmän happamempaa. Joo. Onko meillä tämä nuotio nyt niin hyvässä kunnossa, vai pitäisikö mun siirtää tota yhtä kiveä sinne vähän keskemmälle, niin se voisi panna sen kiveen varaseen. Ja siirretään tuosta noita palavampia puita. Joo. Vähän pois, että saadaan se tuohon hiilien päälle. Sinne niin kypsyy. Käännellään sitä sitten vähän. Joo. Siinä me nyt sitten loistella ruvetaan vaan istuskelemaan ja ihailemaan, kun rupeaa piisammin pinta ruskistumaan. Kyllä. Mutta sillä aikaa, kun se siinä ruskistuu, niin mikäs tässä piisamillahan on kaikista tärkein osa kuitenkin se karva, minkä takia sitä pyydetään. Kyllä. Se on turkiseläin. Niin, tiedätkö, kuinka paljon tuommoinen karva muuten maksaa? Se on varmaan 50 paikkeilla nykyään. Vai olisiko jo? Sen mä tiedän ainakin, että meillä tuotetaan piisamin nahkaa ulkomailta ihan miljoonien markkojen edestä, vaikka kotimainenkin kanta kestäisi kovaa pyyntiä ja sitä varmaan löytyisi enempi, mutta olisiko se taas se rotta siinä, mikä säikähdyttää pyyntimiestäkin. Joo. Kuule, tehdäänpä semmoinen homma tuossa vielä, että ota ja käännä ihan varovasti sitä, katsotaan miltä se näyttää tuolta toiselta puolelta, että lähteekö se palaamaan vai eikö lähde palaamaan, niin se on ihan kiva. Me jätetäänkin se tohon kuule kypsymään ja sitten se herkästi palaa tuonne kuivaliin. Sillä aikaa kun meidän piisamit kypsyy, niin tässä kerittiin käydä tuolla kedon reunalla vai? Nokko siellä löytyi, mutta ei ollut liian lähellä autotietä. 1,5 kilometriä oli matkaa. Oliko niin kaukana oikein? Kyllä. Näetkö korvasieniä? No, korvasieniä oli, mutta ne oli jo vähän valmiita nyt, että rupeaa aika olemaan ohi. Me löydettiin näitä ihan niin paljon, että näitä voisi tehdä vaikka suurempaakin tarkoitukseen, mutta me tehdään nyt vaan ihan semmoinen yhden munan munakas. Eikö tuo riitä ihan hyvin? Se rupeaa riittämään toi. Ja nämä me käsitellään sitten, kun herkutellaan piisamia. Kyllä. Mites meinaat, onko piisamit jo kunnossa? Katotaas. Tämähän näyttää ihan... Nehän on asiallisen näköisiä. Tämä on komia. Kuule, se ei vaadi mitään muuta, kun ruvetaan pikkusen kuule valelemaan niitä. Ja minä rupeen kuumentamaan tuossa munakaspannua ja ruvetaan sitten munakkaan tekoon. Ne on tosi hyviä. Otappa se on, kun tuo liemikin on herkullisen näköistä. Niin. Se on tosi hyvän näköinen liemi. Ne on semmonen luonnoneväs, että... Syödäänkö tätä kuule missä muussa maassa oikein on niin kuin tosi tarkoitus? Kuule, amerikkalaiset syö paljon tätä. Tämä myydään siellä lihakaupoissa rämejäniksin nimellä. Mutta miksei tolle voita Suomessakin muuttaa nimissä jänis? Rämejänis. Niin. Kyllä. Sehän olisi ihan asiallinen. Tehdään ehdotus. Joo. Tämä on hyvä tavara tämä ja liha ei ole ollenkaan hassumman makusta. Grillaamisen lisäksi varmasti tämmöinen piisamipata olisi oikein hyvä. Niin, tekisi vähän porkkanaa ja sipulia sinne tyköön. Joo. Ja siinä ne saa vielä vähän kypsyä, ne on nuo reisikappaleet vähän tollasia sitkosampia siinä, niin me voidaan sillä aikaa, kun ne siinä kypsyy, niin tehdä sellainen yhden munan munakas tässä. Katsotaan, onko meidän pannu kunnossa. Rikotaan tosta. Tuiskohan sitä yhdestä munasta? Kyllä se on tultava. Sen verran munakasta, että saadaan nuo hölkytä. Muna meni rikki. Mitäs mausteita? Tuulen puolelta vähän pikkuja. Varmuuden vuoksi. Onko se pohjatuuli vai etelätuuli? Kumman se nyt näyttää? Kyllä se on nyt vähän. Saattaa olla pohjoisen suuntaan. Ja nokkoset on parhaimmillaan. Siellä on pikkusen öljyä pannussa. Kuumennetaan tuo pannu. No. Täytyy kokeilla, kun tuo pannu tarpeeksi kuumaa. Eikö se rupea olemaan? Se rupeaa olemaan. Se on hyvä merkki tuo, kun näin luonnossa voi kato herkutella tommosellakin oikulla. Mutta etpäs kotona tota temppua tee. Ei onnistu. Katoppas sä tuolta tuo lautanen. Se on tuossa alla, niin se taitaa ollakin semmonen lämmin, niin kuin munakaslautanen pitää ollakin. Ja puhdas. Ja sitten pannaan vähän nokkosta. Noin. Ai.
Nyt mun täytyy sitten vähän tärisyttää tätä. Nousee. No. Ja sitten käännetään tuolta vastahankaa vähän. Ja sitten kun sulla on se lautanen kädessä, niin... No niin. Eikö se ole saman näkö? Se on niin kiva. Vai keksipäs parempi adjektiivi tuohon yhteen? En oikein nyt keksi. Niin herkullisemmin. Kyllä se on nyt sillä tavalla, että luonto on se anto sinne lähde, noin niin mielenterveyden kuin ravinnon kannaltakin. Mitä paikkas? Sinä löysit niitä korvasieniä ja mitä sieltä löytyy voikukkaa ja... Siellä löytyy muutakin salaattiaineista kuin voikukkaa, sitä valvattia ja... Ja pihalta löytyy... Piharatamoa löytyy niin. Ja... Miten iso lehti sinä muuten piharatamo pitää syödä? Pienenä. Mahdollisimman pienenä. Nyt meillä on sitten tämä voikukka täällä Suomen maassa otettu ihan tosissaan, niin kuin sanotaan. Ja tätä on tutkittu Helsingin yliopistossa, Viikin laitoksilla ja Turussa on tutkittu ja monessa paikkaa. Ja meillä on täällä nyt monenlaista näyttöä tästä voikukkahommasta. Ja on, niin kuin eletään siinä uskossa, että lähivuosina saatte ostaa suomalaisia siemeniä ja panna kasvamaan ihan niin kuin salattia penkkiin. Ja tässä meillä on sitten näitä lajikkeita. Siinä on tummaa lajiketta. Eli se on vaalentamaton. Ja nuo voi jokainen lausua sitten niin kuin haluaa. Kyllä. Siinä on vaalennettua ja siitä niitä etenee sitten niitä lajikkeita. Ja kummassako näissä nyt on enemmän niitä kitkeryyttä sitten tuossa tummassa vai vaan? Tummassa. Tumma on kitkerä. Kyllä. Eli siinä on niin kuin makuaine. Enempi makua. Ja nyt tämä makuasia on semmoinen juttu, että jos siinä on sitä kitkeryyttä vähän enemmän, niin siitä kyllä sitten löytyy enemmän niitä vitamiineja. Siinä on C-vitamiinia saman verran suurin piirtein kuin appelsiinissa ja sitten näistä löytyy sitten rautaa löytyy ja mangaania löytyy ja Karoteeniakin A-vitamiinien sijasta. Joo. Se on ihan silloin monipuolinen juttu. Kerroppas kuule joku käytännön vitsi sitten, jotain ei vitsiä nyt puhutaan asiaa. Asiaa puhutaan, joo. Asiaohjelmasta kysymys, kato. Nyt, tässä voikukassa näitä kukkia. Mä oon kuullut, että näistäkin saa hyvää ruokaa. Annapas joku semmonen näppärä. Joo, voikukka sima ja voikukka viini on kaikille tuttu, mutta mahtaako moni tietää, että tommoseen ohukaistaikinaan, jos tämmöisen kukan kastaa ja sitten sen friteeraa öljyssä, niin siitäkin tulee kivaa naposteltavaa. Eli kypsentää niin kuin öljyssä. Uppo keittää sen, joo. No mitäs, onko voikukassa sinun mielestä muuta kuin tuo kukka sitten? Totta kai, voikukka voidaan syödä ihan koko kasvi. Se kelpaa ihan joka osa. Toi voikukan nämä pienet nuput, nekin voi keittää. Ja voikukan juuri, se on se entisaikoisen kahviaines. Ai siitä tehdään oikein kahve? Kyllä, me palaamme tähän vielä. Niin minua kiinnostaa se nimittäin erittäin kovasti. Kyllä. Se kahviaines. Ja toi osa on just se voikukan tyviruusuke. Tämä on erittäin sopiva salatinvalmistus. Hetkinen, tosta alkaa juuri ja tosta alkaa tuo. Tämä on just se. Tyviruusuke. Onko se ihan nuorella parempi vai vanhempi? Voiko sitä syödä vielä tämän ikäisestä? Kyllä, sitä voi tämän ikäisestäkin. Tietysti näihin makuihin tottuu sitten, että niin. Mieluummin nuorella, jos aloittelee tätä. Niin, juodaanhan. Mä ihmettelen sitä, että kun tämmöistä voikukkaa sanotaan kitkeräksi ja juodaan viinaa, eikä puhuta mitä, että se on kitkerä. Minun mielestä se on aika paljon kitkerämpää kuin voikukka, näin, vai mitä? Mutta tässäkin niin toi lehtiruoti on väkevämpi, että jos sen jättää käyttämättä näistä tummemmista, niin. Niin, mutta näissä vaaleissahan se voi syödä, koska se on semmoista miedonmakusta. Minua rupesi kiinnostamaan nyt tämä homma sen verran, että nämä me on saatu tuolta Viikin laitokselta nämä mallit. Ja mä ajattelin, että jos tosta nappaisi, tätä mä oon nimittäin tuossa syönyt, mä tiedän tämän maun. Tätä voisi syödä kuule tosta. Mä oon sitä mieltä, että tosta vaan suuhun ei yhtään kuule karvasta. Se on ihan hyvä, entäs tää tummempi sitten. Niin, mutta onko mä nyt väärässä? Minun mielestä tämä maku on niinku pehmosen, niinku miellyttävä. Nämä on nyt niitä lajikkeita, katos, mitä tutkitaan. Niin. Tämä villivoikukka on aina väkevämpi. Just. Ennen kuin tämä meidän ateria on valmista, niin nimittäin se on vielä kahvenkeitto tässä edessä, niin vähän kostutellaan näitä palasia täällä. Noin. Miten sulla se kuorimisoperaatio onnistuu? Pantiin vieraat tässä vähän niinku
kuorimishommi. Kyllä tämä tässä hyvin käy. Tässä välttämättä puukkoa tarttekaan. Ehkä voisi jopa ihan villavaatteen läpi vetää tämmöstä, niin tämä ei välttämättä niin hyvin tarvitse kuoria. Hetkinen, nyt me puhutaan kuorimisesta. Mitä sä kuorit yleensä? No mä kuorin tätä voikukan juurta, mistä piti sitä kahvia keittää, niin, kun niin, äsken juteltiin. Juu, sä innostut asiaa, kun mä sanoin, että mä haluan maistaa. Tämä on ihan hyvä konsti kuule ja maistuu hyvälle voikukkakahvi, et uskokkaan. Tätä värkkiä mä tuossa jo esittelin ja tänne se on niitä palasia laittanut, noita valkoisia palasia. Rupet sä paahtamaan tätä, niin minä lähden hakemaan kahvivettä. Joo, kyllä. Hyvä. Voikukan juurta ei käy halveksiminen, se kelpaa jopa raasteeksi. Mä oon tehnyt siitä ihan lanttu- ja porkkanaraasteen tapasta raastettakin ja ennen kukintaa se on ihan hyvää makeeta, mutta kukinnan jälkeen rupeaa vähän maku tulemaan kitkeräksi. Tässä on oltava tarkkana, ettei tää pääs palamaan pohjaa tämä. Voikukkakahvi. Se käy nimittäin äkkiä se pohjaan palaminen. Jutteletko täällä pohjaan palamisesta? Joo, tämä voi nimittäin, jos ei tässä ole tarkkana, niin se rupeaa olemaan nyt uskia. Katsotaan, miltä se näyttää. Ihan hyvän näköistä. Kuule, nyt pitäisi tämä saada jauhettua. Tämä pitäisi saada nyt jauhettua tämä meidän kahvi. Kuule, ei kai sinne muu auta, kun... Kaadetaan myllyyn. Onhan meillä näitä nykyajan keksintöjä. Nykyajan konnia. Katoppas, juu. Sinne meni. Noin. Ja kuule, mites hetkinen tää, mä muistan tämän homman, se pitää panna jalkojen väliin ja ottaa tukeva ote. Kyllä. Nyt taisi mennä tuo luukku niin tiukastikin, mutta sehän ei ole tämän päivän ongelma. Ei. Pane sinä kahvipannu tonne vaan kuumiin, niin... Jaha, vettä tuli. Joo. Eikö se ole aika kotone ääni kuule? Se on kotone ääni. Kyllä se kahvinkeittokin on nykyään mennyt yksinkertaiseksi. Nämä perusilot on jääneet kokonaan pois, paahtamiset ja... jauhamiset ja... Eikö tätä jauheta niin kauan vaikka kun tuntuu kivien välissä tavaraa ole? Kyllä. No. Siinä ei ole... Jos voikukkakahvissa, sehän ei oikeeta kahvia ole. Siinä ei ole kofeiiniä yhtään. Semmosillekin ihmisille, jota ei normaali kahvia saa juoda, niin tämä on mukava vaihtoehto. Ja kuule, porojakaan ei tarvitse heittää pois. Ai poroja ei saa heittää, se keitetään niin kuin sumppia sumpin päälle. Eikö, jos se voi laittaa. Porot kuule tuohon sämpylätaikinan joukkoon. Ihan tosi. Mitä paikka? Kun siellä on vielä pari tavaraa, mutta eihän ne täällä pilalle mene vaikka ei. Ei ne mene niin. Tässä muuten te näette sitten tätä paahdettua tavaraa ja se on kyllä... Tosi hyvä homma. Nyt meiltä meni tämä luukku niin tiukka, että tästä täytyy käyttää vähän. Se on vähän... Oletko sä Jaakko podannut, kun sä oot niin friskiksi tullut? Minä? Ei, minä oon vaan muuten koittanut pitää niinku mielenterveenä, kato. Minusta on paljon tärkeämpää, että pitää mielenterveenä ja sitten nuo lihakset vasta sen jälkeen. Jokos me laitetaan vähän pönniä? Laitetaan. Tätä saa keittää pikkusen enemmän kuin tavallista kahvia. Aha. Pitäisikö sun laskea se tuohon rantakivelle vai? Poltatko sä sormat? Ei, kyllä se kärsii kättä. Noin. Kuinkas paljon tätä pannaan? Meillä on pistä, siellä... Pistä noin kaikki vaan. Nää kaikki? Joo. Ja siellä on, tää on vähän kolme kupillista. Tää on vähän erilaista kuin tavallinen kahvi. Katos, tää ei tuu niin tummaa. Ai. Sitä saa laittaa. Kuule, tässä onkin nyt semmonen aika vekkuli tuoksu, kun siinä semmoinen... on vähän vanhaa kahvintuoksukin. Tää mylly on muuten 1700-luvulta. Ainakin. Tehty pyökistä. Minä jauhan lisää, kuule sun sillä tavalla. Jauhan lisää. Jos haluaa kolmannen kupinkin. Niin tuli mylly tyhjäksi. Niin että laatikko on vaan täynnä, kato. Terät tyhjäksi, eikö ne niin sano? Kahvi rupee olemaan... Rupeeko sulla kiehumaan jo?
uhkaavasti kato. Näyttää. Että... Onko tässä yhtä suuri ylikeitännän vaara kuin tuossa tavallisessa kahdessa? No ei siinä ole. Kuunteletko, kun meidän löylykivet siellä vielä olisi? Siellä on kaislikkojen karvaturri muuttumaksi herkulliseksi ruuaksi. Se on kuule se pupu Jussin on nuo rintapalat näköjään taisi mennä kuivaksi, mutta kyllä sitten se pahas paistit on kyllä mehukkaa. Voi voi! Kypsää on. Kypsää on. Mites me tässä oikein niinku avataan verkko auki ja ruvetaan herkuttelemaan. Noin. Kyllä kai tää vaatis sitä kuule, että... Kaidanko jäähtymään jo? Ilman muuta. Ilman muuta. Katos, vähän tuli sakkaa. Vähän tulee poro, mutta ne on arvokkaita nuo porot, niitä täytyy olla. Katos väriä. Ai kuule. Tartteeks tuo, siinä on sitä makeutta varmaan ihan omasta takaa. Tämä on, siinä on sitä manniini. On hyvän näköistä filettä kuul. Otankin tosta paistia mieluummin. Se voi olla, että me otetaan tosta ihan tommonen paistin vonkalle. Tähän anatomisesti samanlainen kuin jäniksen paisti, niin mehän löydetään tosta nuo ihan nuo parhaat paistit. Joo, siitä suoliluukio. Pidä vähän kiinni, ettei... Niin, ettei kaadu meidän arvokkaat kahdet. Joo. Noin. Tästä me leikataan semmosia... Meillä on nyt luonnonhelmassa sellaiset pienet cocktail-kutsut, että kyllä. Nämä on niin sanottuja tikkupaloja ja tuo on niin sanottua sitä hienoa juotava. Mut kuule, minä olen vilpittömästi sitä mieltä, että tämä tuoksu on just samanlainen kuin minä sain tässä viime jouluntienovilla sain kuule tuota yhden pupujussi, joka oli ihan semmoinen parivuotinen vasta, vajaa vuoden ikään. Ai jaikkua, hyvä, että tapahtuu. Kyllä kai me otetaan kuule tässä semmonen kesän malja ja sitten otetaan tosta noita tikkupaloja. Pitää paikkansa. Teijä terviseksi. Samo. Tää ei kyllä vaadi mitään tähän joukkoon. Ei, tämä tarvitse sokeria välttämättä. Tuli hyvän näköistä. Kahvi. Onkohan tässä nyt tarpeeksi? Kahvia ei ole, mutta väri on ihan sama. Onko tikkupalat vuorossa? Tää on ihan hyvä, mutta en mä usko kuule tästä parempaa saa millään muullakaan konsti, kun tää on näin maan hyvin pehmosta ja maukas. Odotas, mä otan tosta vielä tota lapakohtaa vähän ja mua kiinnostaa, että kun sanotaan, että tavallisessa eläimessä on lapa sitkeämpää kuin tuo paistina. Ei, se on yhtä murentu. No. Tää on yhtä murentu. On vähän tommosia teräviä, just niin kuin jäniksessäkin. Että joo. Niin kuin broileriin verrattu, ne on aika terävät noi bisonin luut. Siinä sitä herkkua on. Ja noista nyt herran nuotioleipä kuule vielä. Nuotioleipä olisi sopinut. Onhan meidän munakastakin.